No niin, taas äijää vaihtuu. Mä kerron teille aikaisemmin meidän vanhasta bändistä. Ja se bändin nimi oli Grind Garage. Karkkilan kovin Aerosmith-kopio-bändi. Joo. Ja Kaius Roitart oli meidän basisti. Meillä on kompikitarassa Niko Hurme. Hommahan on sillä lailla, että Niksohan soittaa kaikissa näissä bändeissä bassoa. Ja tää oli ainoa biisi, että se olisi voinut olla pikku breikki, mutta sit mä olin, että miten jos soittaisit komppikitaraa tässä? Me ollaan minä ja Kaius ja Tero ja Krönen, niin viimeksi soitettu varmaan 95 keikka. Eli on korkea aika. Joo. Edelleen Karkkila kovin bändi! Mä esittelen sut sit myöhemmin. Meillä on tämmönen naisvahvistus täällä myös. Nopeasti kerron kappale, minkä mä nyt esitämme, niin se on ensimmäinen kappale, minkä mä olen kirjoittanut en yksin. Me tehtiin Nissisen Sami kanssa, mä kutsuin häntä Enskaksi. Eli Enskan kanssa tehtiin semmonen biisi vuonna 1992. Ja se biisi oli Easy. Ja sitten vuonna 1993 perustettiin sitten, se oli ekaksi Grönes Karake, mutta sitten se muutettiin Grind Karakeksi, koska Gröne ei halunnut varastaa ukkosta. Niin niin me nyt soitetaan teille se Easy. Tää on tavallaan meille tämmönen nostalgia-pläjäis. Ja valitettavasti Enska ei ole enää joukossamme, hän tuossa menehtyi pari kuukautta ennen joulua. Mutta hän on meidän sydämessämme. Tää on Enska sulle, tää on Easy, mut ei lähetä vittuun. Tietäjät tietää.
be myself day after day.